Hei vaan! Täällä sitä nyt ollaan Montmartre kollegessa. Mä lausuin sen viimeksi aivan väärin. En mä saa vieläkään lausua sitä oikein. Montmartre something sellaista. Ei Montmartre kuitenkaan, niin kuin mä viimeksi sanoin. Ja katsokaa, sulaudun jo hienosti väreihinkin. Niin, tästä nyt kertoisi. Täällä kampuksella ollaan. Täältä voin yrittää vähän näyttää täältä taustalta. Tässä on kirjakauppaa ja ruokasalia ja kaikkea sellaista. Olen kyllä edelleen aivan hukassa täällä. Kaikki ne rakennukset näyttää todella samalta. Kaikki on tällaisia punaisia tiilirakennuksia. Taustalla näkyvä rakennus, tässä on mun koti. Siellä mä sitten asun ja on ihanaa. Ja tämä tuuttaus, joka tässä videon taustalla kuuluu, on se hemmetin juna, joka menee tästä jostain läheltä. Ja tällaista vitun tuuttausta, anteeksi, tällaista erittäin rasittavaa tuuttausta se pitää sitten niinku koko yön. Tai ainakin aika usein. Niitä tuntuu menevän aika usein. Ainakin tälleen oman käsitykseni mukaan. Mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa ehkä tämän päivän tärkein agenda olisi selvittää, että mitä kirjoja mä tarvin ja mistä ne sais kaikkein halvimmalla. Ne tulee maksamaan aivan törkeästi, mutta siihen olin kyllä ehkä jo varautunut. Ja oikeesti, jos nyt oikein katsoin, niin mun 4 kurssille tarvitaan yhteensä 16 kirjaa. 16. Aika monta. En muista kyllä, että koska olisin lukenut 16 koulukirjaa. Niin. Joo. No, tässä on nyt tosiaan tällaista orientaatio ollut tämä viikko. Ja nyt on siis keskiviikko. Ja se jatkuu nyt vielä ainakin perjantaihin asti. Viikonloppunakin oli jonkin sellaista ohjelmaa käsittääkseni. Ja sellaista. Nyt mä ajattelin lähteä mun asuntolaan googlaamaan epätoivoisesti, että mistä hemmetistä ne kirjat sais. Ja niin, tästä tulee mielenkiintoinen operaatio. Tai siis totta kai ne kaikki olisi tuolla kirjakaupassa, joka on tässä, mutta ne on siellä aika paljon kalliimpia kuin monessa muussa paikassa, joten niin, säästääkseni rahaa ajattelin tilata niitä ehkä internetistä. Ja se pitäisi tehdä nopeasti, koska kaikilla kursseilla kuulemma tarvitaan kirjoja heti. Niin, no mut joo, eipä siinä. Katsellaan taas myöhemmin ja ehkä saatte sellaisen Montmartre City, videon tässä myös jossain vaiheessa. Ja mielenkiintoinen fakta. Täällä haisee ainakin aika usein koiran ruoalta, koska tässä paikassa on kuulemma koiran ruokatehdas jossain lähellä. Eli erittäin kotoisaa on. Joo. Mutta eiköhän se ollut siinä. Katsellaan myöhemmin. Heippa!